Good start from Lemaitre, not a great start from Powell necessarily, because into his running now, and Lemaitre's got an awful lot of work to do. He's way down on the moment of the race. Powell's leading away. I'm walking alone, the streets are empty. Anything I can see is my own silhouette. Getting stronger, step by step. Talk is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Ça devrait aller vite, ça va aller vite avec un bon départ d'Asafa Powell au couloir numéro 5. Asafa Powell qui se détache maintenant des visiteurs. Comment le travail, attention, Pitkään siinä odotettiin ja nyt päästään liikkeelle. Katsokaa tuota Powellin lähtöä. Hirveä lähtö. Hyvin lähtee myös Chambers radalta 2. Powell voittaa. Katsotaan sitten mikä on aikaa. 9, 7, 7. Ensimmäisenä matkaan. Ja sitten Mersu lähteli keistiin kun Powell tulee sitä keskellä, mutta saattaa vastuullisen tiedestä tulee hyvin myöskin Michael Gay. Powell in the yellow shirt. Well, Powell gets a very good start indeed, so does Nesta Carter to make it. Here comes Asafa Powell, followed by Saidin Jerry. Powell going brilliantly at the moment, and Powell comes through very strongly. Saidin Jerry. Nopeasti liikkeelle ja sieltä Asafa Powell vieläkin on pääkyyryssä. Nyt mies nousee ylös. Katsotaan juokseeko ihan täysillä loppuun saakka. Mitä 1, 7, 7, 4? Joo, mutta plus 1 Katsotaan millaisen lähden Powell saa. Saa ihan hyvä lähde ja on sitten jo 40 metrin kohdalla aivan omissa yksilöisyydessä. Tulee todella kovaa ja tulee todella kovaan aikaan. Ja tekee sen oman ennätyksensä 9.72. Asafa Powell tulee lähelle maailman